Tässä on meikäläinen jouluna 1978. Ollaan veljen kanssa saatu tämmönen hieno varas ja poliisipeli. Siinähän ne mukavasti joulunpyhät kuluukin. Mutta kuten huomaatte, tämä kuvahan on aivan tuommoinen punasävyinen. 1970-luvun kuvien punehtuminen johtuu siitä, että osa kuvan väriaineista tuhoutuu ajan kuluessa. Mutta ongelmaan on olemassa ratkaisu, joka perustuu matematiikkaan. Digitaalinen kuva rakentuu pikseleistä, niiden väri esitetään tietokoneessa kolmella numerolla. Punaisen, vihreän ja sinisen värin lukuarvolla eli rg ja B. Jos digitaalisessa kuvassa tarkastellaan yhtä harmaata pikseliä, kaikkien kolmen numeron pitäisi siinä olla samat. 70-luvun kuvassa ongelma on, että punaisen värin numero on suurempi kuin vihreän ja sinisen. Matemaattista värikorjausta varten meidän pitäisi löytää kuvasta sellainen pikseli, joka oikeasti olisi harmaa. Nämä paidan valkoiset ruudut on just hyviä siihen. Värien säätäminen kuvankäsittelyohjelmissa perustuu matematiikkaan. Pikselissä punaisen värin numero saadaan pienennettyä, siis korjattua väriseksi harmaaksi käyttämällä gammakorjausta. Gammakorjauksessa liian suuri luku korotetaan potenssiin, jota kutsutaan gammaksi, jotta punaisen numero pienenee halutun suuruiseksi kun sama korjaus tehdään kaikille pikseleille, koko kuvan värit tasapainottuvat. Samalla matematiikalla toimivat myös Instagramin filterit. Vai luulitko, että se on Insta-taikaa?